Siksi aika. Tämä on tämmöinen juttu, mitä ei monikaan tiedä. Mikä on sitä typerää, koska se on tosi helppo tietää. Nimittäin sulla on tällainen paketti. Ja sitten siis se oma osoitteeni. Tämmöinen paketti, jossa on tällainen nauha ympärillä. Sitten on voi vittu, kannattaa sitä jollain auki. Että mitä mä oikein teen ja ei lähde auki. Missä on sakset ja mitä tarvitaan sakset. Hei, hakeeksi joku sakset. Ei tarvi hakea saksia, tää on näin helppo juttu. Osa 1. Käännättää ympärillä tuolla takapuolelle. Se näet ton. No niin helppo, että me saatamme jopa yhden kerran. Ota tosta kiinni, mikä tuolla on. Tuosta irtonaisesta päästä. Laita sitten sen tämän oikeaan käteen, on oikea käteen, niin noin. Otat siitä kiinni ja vedät. Noin se hajoaa. Ja se on siinä. Et tarvii saksia, et tarvii veistä, et tarvii. Ei tarvii purra. Se on todella helppoa, toimii joka kerta. Siis on tällaista niinku... Tätä nyt on tällaista muovinauhaa, mikä onkaan. Nyt se on oikein tolla tavalla. Säästät aikaa, säästät vaivaa. Kiitos. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä. Tähän.